Laskeudu selin makuulle itsellesi mukavaan asentoon. Laske käsivarret vartalon sivulle, kämmen puolet ylöspäin. Sulje silmäsi ja ala hengitellä syviä, rauhallisia hengityksiä, antaen kehon rentoutua alustaa vasten. Anna ajatusten lipua ohi. Rentoudu oman hengityksesi rauhalliseen rytmiin. Pidä silmät koko ajan suljettuina ja anna silmäluomien levätä ja rentoutua. Kuuntele omaa hengitystäsi. Kuvittele ylläsi aukeava kirkkaan sininen taivas. Anna katseesi levätä taivaan sinessä ja hengitä sisäsi sen laajuutta, antaen raikkaan hapen virrata kehoosi. Tarkkaile taivaan väriä ja sukella sen sineen koko ajan yhä syvempään hengittäen. Anna katseesi vaeltaa taivaan kaarella ja tarkkaile sinen syvenemistä sen korkeuksissa. Anna kehosi pehmetä alustaa vasten. Pidä silmät edelleen suljettuina ja keho rentoutuneena. Anna mielessäsi käsivarsiesi irtaantua maasta. Myös kämmenet ja sormet irtoavat. Ne nousevat keveinä ja rentoina ilmaan ja alkavat vähitellen nostaa myös yläkehoa irti maan pinnasta. Lapaluut irtaantuvat maasta ja koko selkä seuraa pehmeästi mukana. Niska on rento, pää roikkuu rentona, mutta ei kuitenkaan retkota. Anna katseesi levätä taivaan sinessä, hengitä ja laajene sen mukana. Seuraavaksi lantio nousee hitaasti ja myös takapuoli irtoaa maasta. Takareidet irtoavat maasta. Polvitaipeet tuntuvat keveiltä ja pohkeet nousevat pehmeinä ilmaan. Myös nilkat pehmenevät ja nousevat ilmaan. Tunne, kuinka ilma kannattelee kehoasi keveydellään. Maan pinta on aivan allasi. Voit tuntea sen lämmön selässäsi ja jaloissasi. Lepäile tässä keveyden tilassa taivaan sineen rauhallisesti hengittäen. Anna ilman kannatella ja tuudittaa kehoasi pehmeästi. Jos haluat, voit nousta korkeammalle tai pysytellä lähellä maan pintaa. Ala vähitellen laskeutua takaisin kohti maata. Pidä kehosi edelleen rentona ja hengitys rauhallisena. Anna takapuolesi laskeutua maan pintaan. Lantio, alaselkä, selän keskiosa ja yläselkä seuraavat perässä. Myös jalat laskeutuvat pehmeästi maahan, samoin käsivarret ja kädet. Niska ja viimeisenä pää laskeutuvat maan pintaan. Makoile hetken aikaa alustaa aistien, katse edelleen taivaan sinessä. Ala pikkuhiljaa hengitellä syvempään, samalla sormia ja varpaita liikutellen. Ota syvä sisäänhengitys ja rauhallinen uloshengitys. Toista tämä 2 kertaa, jonka jälkeen avaa rauhallisesti silmäsi ja palaa takaisin tähän hetkeen ja tilaan.